Päivää ja tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tässä videossa jatketaan viime jaksossa aloitettua valmistautumista vauhtipäiville. Viime jaksossa mä totesin, että mikään ei vaikuta, kuten yleensäkin, ja tässä videossa jatketaan sitä ja yritetään taas kaikenlaista. Edellisessä videossa mä sanoin, että kokeillaan sitä, mikä on yleensä vaikuttanut, kun mikään muu ei vaikuta, eli pakoaukon viilaaminen. Mutta tässä videossa kokeillaan myös monta muutakin juttua. No niin, liikkas nyt käynnistetään valuuhommat ekaan kerran tällä uudessa tallessa. Ja nyt mulla on ostassa 3D-tulostetut mallit. Tässä on uusi spaceri, siihen läppärunko ja sitten uusi pakoputken adapteri. Ja kokeillaan nyt tämmöistä valuutekniikkaa, että mä hautaan nämä tämmöiseen vesilasiin hiekkaan. Olen aiemminkin kokeillut tätä, mutta se meni se itse valaaminen pieleen. Muuten se toimi kyllä, se muotti ihan hyvin. Eli nämä haudataan tänne ja sitten poltetaan pois. Ja tää hiekka on sellaista, että se kovettuu kaasulla, hiilidioksidikaasulla. Ja sitten se kestää sen polttamisen. Ja tässä on finfoamia, tämäkin pitäisi pallaa sieltä pois. Tai mä kokeilen tehdä sillä, että mä ensin hautaan nämä tänne. Ja sitten mä koitan nitkuttaa tämän finfoamin pois. Sitten sen jälkeen poltetaan nämä muovit pois. Ja sitten mä koitan laittaa tämän finfoamin takaisin sinne. Niin tämä sitten toimii sellaisena jarruna, että se ei lösähä tonne se metalli. Se muuten heikentää sitä laatua. Tämä toimii semmoisena hyvänä jarruna siinä. Paitsi sitten en tiedä onko siinä järkeä, kun sitten kun mä yritän tunkia tätä sinne takaisin, niin sitten ropisee hiekkaa tonne. Ei se ehkä olekaan hyvä. Ja tässä mulla on tätä vesilasia, eli natriumsilikaattia. Mä oon varmaan 6 vuotta sitten tilannut tämän putelin Englannista. Tai tätä oli joku litra. Kohta alkaa loppumaan ja sieltä ei saa tätä enää lisää. Ja seuraavaksi kaasutetaan. Mä laitan sen langan löyselle, niin se ei syötä tuota lankaa nyt. Ei se kovin nopeasti kyllä kovetu. Laitetaan se pussi ja sitten tää pussi täyteen tuota kaasua. Joo, se pitää saada tonne uuni sisälle. Ei tästä muuten tuu mitään. Elikkä hiotaan. Niin.
että se olisi varmaan tunni ollut täällä uunissa. Tää on niin tehokas, että mä antoin sen vähän aikaa olla ja sitten sammutin ton polttimen ja sitten peitin tämän. Ja sitä ei saisi muutenkaan liian nopeasti vettää ihan niinku täysin kuumaksi. Ekana lämmitin se johonkin 200 ja antoi olla siinä vähän aikaa ja sitten 350. Mutta en nyt oikeasti tiedä, miten mä saan sen pois tuolta. Kävin kastelemassa nämä hanskat. Sehän sujuu hyvin. Joo, ei se oo vielä edes palannut tuo muovi pois. Jonkun puoli tuntia vielä polti sitä, sitten sieltä ei tullut enää savua. Ja seuraavaksi laitetaan sitten alumiinit sulamaan. Tällä kertaa sulatetaan tommosia rakennustyömaalta otettuja jotakin muottitikkuja. En tiedä mitä nuo tarkalleen on. Ja sitten on VAG automoottorin lohkon palana. Aluksi yritin sulattaa tuo alumiinin kaasulla, koska se on paljon helpompi ja puhtaampi, mutta tietenkin loppu se kaasu. Ja sitten mun piti laittaa tuo jäteöljypolti, millä mä normaalisti sulatan sitä valuurautaa. Mutta tuo on niin kauhean epävarma laite, se on tosi vaikea käyttää ja sitten se välillä niinku aina röyhtäilee hirveitä liekkejä tuo uuni, koska siinä on joku vuoto siinä polttoainelinjassa. Tuotakin pitäisi taas korjailla ja säätää, että se toimisi paremmin. Mutta lopulta sai sulatettua sen metalli. Mulla meni aivan koko päivä tähän hommaan. Pikkusen alkoin kyseenalaista, että olisiko kannattanut alumiinilevyistä ja tangosta sorruta ja hitsata tuo. Varmaan ois. Joku 7 tunnin homma. Vallaan nämä. Mutta toivottavasti ois onnistunut. Ja eihän se oo. Mutta on kyllä niin lähellä. Tuolla on tommonen pikkuröpö. No niin, tässä olisi nyt puhistettuna nämä. Näyttää siltä, että urakka oli sen arvoinen. Kyllä näistä saa tehtyä toimivat. Tuohon tuli tommonen, mutta onneksi mulla on 5 milliä tossa ylimääräistä. Se justiinsa tasoittuu tuosta. Ja katsokaa, pultireijät valmiin. Suoraan valuusta. Ei kyllä ihan taja mennä läpi tosta. Tuosta näyttää porraa ja sitten laittaa hirveästi tiivistä massaa, niin sehän varmaan toimisi.
Suomi mainittu. Jan Thieli on siis käynyt Suomessa. 20-heppaset 50 mopot on siis kiljunut joskus Suomessakin. Kyllä mä uskon, että mulla on vielä toivoa löytää se 20 hepaa henki. No niin, eli 2 päivää myöhemmin. Mä oon nyt 2 päivää työstänyt näitä. Tai no tunneissa mitattuna ehkä 7 tuntia. 7 tuntia valaamiseen ja sitten 7 tuntia työstämiseen. No siihen sisältyi kyllä tavaroiden roudaamista, kun valuutyökalut oli vanhalla tallilla. Mutta täytyy tässä kyllä jälleen kerran avautua, että kuinka järkyttävää työ on tehdä tämmöisiä näinkin pieniä osia. Nämä ei näytä paljolta, mutta näissä on niin paljon työtä ja äherrystä. Elikkä nyt on uusi tämä läppärungo spaceri. Se on alumiinia, ei sulaa tai kutistu tai mene miksikään. Sitten on uusi tää putkiadapteri ja tämä on nyt erittäin huolellisesti tehty. Tää on 26 milliä tää pinta-ala ja se on samaa tässäkin. Se on suoraan sitten mallinnusohjelmasta. Tuolla on valupinta tuolla sisällä. Tosi se tässä on vähän huono. Tuolla on tommosia hiekan tekemiä pari tommosta pikkuröpöä. Enpä tiedä vaikuttaako. Ja nyt on sitten tässä pakoputkessa viimein korjattu 4 vuotta sitten tehty virhe. Eli nyt tämä on suora. Ei se kyllä aivan täydellinen ole vieläkään. Tämä reuna on suora, mutta tässä on tämmönen laajentuma. Ja sitten tässä on uusi tää holokki. Ja se on tämmönen hölmön näköinen, kun mä sorvasin liian ohueksi tämä. Tuossa on vaan 0,5 milli seinämä. Niin sitten mä vahvistin hitsaamalla tuosta, ettei se vaan mene poikki tuosta. Ja tämä on nyt myös 26 millinen tuolta. Ja sitten mä viilasin kaikki röpööt tuolta. Tää on ihan siliä nyt. Ja tähän väliin piti tehdä, mä rälläköin tästä putkesta tämän pois, kun tämä oli niinkö, tämä pätkä osoitti väärää suuntaan ja sitten mä tein siihen uuden. Elikkä nyt pitäisi olla niinkö melkein viimeisen päälle tikissä tää pakoputkipuoli. Aikaisemmin näissä osissa oli vaikka mitään sanomista. Ne nyt oli vaan tullut kiireellä tehtyä. Ja toivo on taas korkealla, että vaikuttaako tämä. Koska melkein kaikki nämä pakopuolen muutokset on vaikuttanut aiemmin. 2 vuotta sitten tuli se projekti suurin läpimurto, kun mä isonsin tätä liitoskohtaa. Mä isonsin sitä 3 milliä, niin sillä tuli 3 heppaa lisää tehua. No nyt tämä on nyt milli isompi siitä. Tässä siis se edellinen oli 28, mutta se oli jo liian iso, koska sillä ei noussut teho. Mutta nyt tämän pitäisi olla minun tämänhetkisen tiedon mukaan aivan optimi. Ja niin kuin mainitsinkin aiemmin, niin tuo sylinterin ulostulo on vielä se 24,5 milliä. Mutta kokeillaan nyt ensin noilla osilla. Katsotaan, että vaikuttaako se. Ja sitten sen jälkeen tehdään taas suosikkityö, eli pakoknaavan isontaminen. No ja seuraavaksi päivitetään tää jarrupenkin ohjaaja. Nyt mä oon vähän parannellut tätä softaa ja nyt sen pitäisi olla sen pitäisi tasaisemmin jarruttaa.
Mä luulen, että se pompotus saattaa johtua siitä, että siinä tulee jonkinlainen takaisinkytkentä tämä ohjauksen ja sitten tämän mopon välillä. Niin mä muokkasin tähän, että kun siinä oli aikaisemmin sellaisia niin portaita, että miten se sääti tuota jarruvoimaa, niin nyt mä laittoin siihen sellaisen interpoloon, että sen pitäisi lähes portaattomasti säätää sitä jarrutustehoa. Tänne kytketään tämä ST:n hoilmontilaite. Ja sitten täältä läppäriltä uusi koodi sinne. Nyt en katso, että toimiko edes enää. Nyt näyttää vähän siltä, että ei edes toimi. Siinä pitäisi syttyä tuo punainen valo. No niin, eli softapuki meni sinne. Voisin kyllä palloittaa sen vanhan versio. Mutta pitää nyt yrittää tässä taas vähän aikaa etsiä sitä vikkoa. No niin, joku 15 minuuttia kesti löytää 2 pukia. Mutta nyt se näyttäisi toimiva. Tässä kyykysä koodoille. Alkaa jo hapottaa jalkoja. No niin, eli sitten hajosi seuraava paikka. Eli nämä pullahti irti nämä vesikannen kiinnitysruuvit. Ja eipä ihme, kun ne oli ollut vain parilla kierteellä tuolla. No hyvä, että nyt hajostuu. Eikä huippunopeus vejossa. Ja tämä on nyt aika paha ongelma, koska tässä on näin lyhyet nuo kohdat, missä se kierre on. Sitä kierrettä ei ole voinut tehdä kovin pitkälle tuonne. Ja mä tarttisin pitäisi olla ehkä 3 milliä pitempi tää ruuvi. Mutta sitten mä keksin hyvä idea. Mulla on tämmösiä pidätinruuvia, niin mä pistän näistä semmoset vaarnapoltit tonne. Nämä pystyy laittamaan niin pohjaan, kun se vaan menee. Ja sitten mutterilla kiinni. Ja sitten selvisi, että tehopenkin softapäivitys meni täydellisesti pieleen, liian monta muutosta kerralla, joten piti pistää vanha versio takaisin. Ja vaikuttiko? No pahasti näyttää siltä, että ei taaskaan vaikuttanut mitään. Eli tuossa on vanha ja tässä on uusi. Jotakin pientä eroa on, mutta jos ottaa huomioon sen, että kuinka paljon kaikenlaisia ongelmia tässä on, että välillä taas kuulostaa, että tuo rengas sutti ja sitten jos se on vähänkään vinoosa, niin se vaikuttaa. Ja sitten tehot muuttuu hirviästi, kun se lämpenee. Ja sitten täällä on tuolla imuvuotoa. Mä yritin tunkia sinne tiivistemassaan, mutta se vuotaa edelleen. Niin sen huomioon ottaen, niin voisi sanoa, että ei vaikuta. Ja sitten mä kokeilin tehdä siinä taas niitä perussäätelyitä.
Mä pistin sytytystä myöhäisemmälle. Sillä vaan menetetään tuosta keskeltä. No pikkusen paranee tuolla. Ja sitten mä laitoin taas pienemmän pääsuuttimen. Nyt ne ennätystehot on saatu niin 140 pääsuuttimella ja nyt on 125. Ja sekään ei vaikuta huipputehoon. Se vaan menettää tuosta keskeltä. Tai oikeastaan ensin mä pistin sitä sytkää myöhäisemmälle, niin se tekee tuon keskialueen menetyksen. Ja sitten siitä kovahto suuttimeen, niin ei juuri vaikuta mihinkään. Mutta siihen se vaikuttaa, että se kuulostaa paljon paremmalta. Tuolla 125 suuttimella se käy parhaiten. Se ei jää röttäämään yhtään siihen ennen sitä tehoaluetta. Mutta sitten taas tää pakolämpötila on jotakin ihan käsittämätöntä, että tuolla isommalla suuttimella se on vielä justiin sen 470. Mutta sitten sillä pienemmällä suuttimella se tipahtaa tonne niin alas, ettei se edes näy tossa. Pienemmällä suuttimella on ollut 300 tuo pakolämpötila. Ja se vaikuttaa, että ei se voi olla mahdollista, että se on noin alhainen, että siinä olisi pakko olla joku anturihäiriö. Mutta sitten kun mä tyhjäkäynnillä kokeilin, kun se oli tyhjäkäynnillä, niin se näytti vain 50 se anturi. Niin mä kokeilin tällä IR-mittarilla sitten putkenkyleistä, niin se putkenkylkikin oli vaan joku 40 astetta, kun se oli hetki ollut tyhjäkäynnillä. Eli kyllä se näytti, se vaikuttaa, että sen toimii se anturi. Mutta pakolämpötila on ihan jotakin niin kylmää, että ei tunnu edes mahdolliselta. Ja sitten viimeisin tapahtuma. Eli se koko pakolämpömittari rapsahti irti. No sittenhän mä siinä vaan nauroin, että kokeilenpa, että mitä tuo vaikuttaa, kun ei se varmasti vaikuta. Eli tossa on ehkä 8 millin reikä. Niin, kuinkas vaikuttaa, jos putkessa on reikä? Tässä oli justiinsa ennen kuin se putki irtos, tai siis se anturi. Ja tuossa irronneella anturilla, eli putkessa reikä. Se paranee tosi huomattavasti täällä. Ja täältä ylhäältä vaan heikkenee pikkusen. No silleen tää ei oo yllättävää, koska se sitten varmaankin tuon koko putken lämpötila laskee aika paljon, niin sitten se alkaa toimimaan alemmilla kierroksilla. Mutta se on aika yllättävää, että huipputeho ei laske tämä enempää. No ei oikeastaan yhtä. 12,9, eli todellisuus on se 13,9. Kyllä siltä tuollakin menisi vielä pitkästi yli 100. Ja nyt mulla on vielä pari päivää aikaa säätää tätä sinne vauhtipäiville. Mutta kyllähän tässä on taas aivan epätoivon meininki. Se on kyllä joka vuosi. Ongelmia on joka lähtöön, vaikka työtä on tehty päiväkausi. No seuraavaksi mun pitää ainakin tukkia tuo reikä. Tuon pakolämpöanturi voi nakata mehtää, sillä ei näytä tekevän oikein mitään. Missä se vika sitten lieneekään. Ja sitten mä oon alkanut epäillä, että tää Ignitechin sytytys ei vaan jostain syystä toimi. Tässä vaan vaatisi se säätöprosessi, mutta se on niin älytön säätö. Pitäisi kokeilla kaikkia suoria käyriä yksitellen eri ennakoita suoralla käyrällä ja sitten vertailla niitä. Ja musta tuntuu, että kun mä joskus yli vuosi sitten koitin sitä Ignitechia, niin se ei ollut juuri sen kummempi, mitä se Ducati vakio silloinkaan. Ja sitten kun mä laitoin sen MVT-sytkän tähän, niin sillä toimi heti tosi hyvin. Ja sillä on saatu kaikki parhaat tehot tähän asti. Niin kyllä mä nyt ajan laittaa se MVT-sytke. Tästä nyt puuttuu aika paljon tehoja, niin tietysti loogisinta on laittaa kaikki vanhat osat takaisin, millä se on toiminut parhaiten. Ja sinne MVT-sähköt tilalla. Täysin silmämääräisesti kiireessä säädettynä. Jos nyt totta puhutaan, niin mä en oo taikauskonen, koska teoriassa ei pitäisi olla mitään syytä, että miksi se Ignitech ei toimisi yhtä hyvin kuin tämä. Mutta koska jälleen kerran on niin kiire, niin
Ei vaan oo aikaa sääjellä. Pitää vaan mahdollisimman helposti saada niin se edellinen toimiva setti. Nyt pyöritin äsken nyt mulla on taas pultti täällä tulupareissa ja pyöritin renkaasta vaihepäällä. Se on nyt suunnilleen yläkolkohassa ja sitten tähän vaan työnnän tämän vauhtipyörän kiinni sillä, että nuo viivat on kohdillaan. Ja säätövaraa on molempiin suuntiin. Ja nyt olisi erittäin kiva, jos tämä saisi kiristettyä ilman pulttipyssyä. Koska nyt mä uskon, että se pulttipyssyllä kiristäminen saattaa laittaa sen kampiakselin kierron. Ei se kyllä ollut mitenkään paljon kierrossa, mutta se voi olla ihan hyvin mahdollista. Ja näihin pultinreikiin saisi jonkun pidätystyökalun, mutta eipä nyt oo semmoista. Täytyy koittaa pihteellä tuosta pitää kiinni. Kyllähän tuo sai tiukalle näillä pihteilläkin. No niin, ja sitten seuraavaa muokkausta. Mä sanoin, että mä aion viilata tuota sylinteriä, mutta mä muutenkin mieltä ja nytten kokeillaan vaihtaa hiilikuituläpäät. Koska nyt mulla on sellainen teoria, että kyllä se saattaakin olla niin, että nämä lasikuituläpäät on huonot ja näiden kanssa ei näillä se jää jummiin siihen tehokooppaan silloin kun siinä on sopivan kokoinen suuti. Ja nyt kun mulla on ollut siinä pienempi suuti, niin se saattaakin olla sillä niin laihalla siinä tehoalueella, että sen takia se pakolämpö menee niin alas. Että se onkin kun normaalisti sen pakolämmön pitäisi nousta. Mutta sitten jos se on siitä vielä tosi paljon laahemmalla, niin sitten se ehkä vaan siinä kulkee suurimmaksi osaksi ilmaa. Tai siellä ei ole vaan niin paljon poltettavaa, niin se sitten lähteekin laskuun se pakolämpö. Ehkä. Sekin tuntuu ouvolta, koska jos se olisi niin hirvittävän laihalla, niin miksi se sitten kuitenkin käy noin hyvin. Mutta joka tapauksessa niin eihän nämä vanhat lasikuituläpäät voi olla hyvät kuitenkaan. Koska kyllähän se tää hiilikuitu on joka tapauksessa parempi. Eli mulla on tässä 0,35 mm levyistä leikattu. Tekantti sponsoroi taas. Eli vaihdetaan nämä tuohon ja kokeillaan. Laitetaan se 140 suutin, millä se on aikaisemmin toiminut parhaiten. Niin jos se nytten pääsisi sen kuopan yli sillä. Mutta no joo, kyllähän se sillä Ignin teki sytkällä, niin kyllä se pääsi sen kuopan yli silläkin suuttimella ja näillä läpillä. Mutta se ei minusta siltikään ollut hyvä, kun se vaikutti, että se oli vähän tuurilla, että se pääsi siitä. Ja sitten hiilikuituläpäät. No niin, mikään ei vaikuta mihinkään ainakaan toivotulla tavalla, niin nyt kokeillaan, että vaikuttaako tulupahattu. Ja tämä on semmonen, mikä on 4 vuotta sitten ensimmäisen kerran kommentoitu tästä. Mulla on tämmönen hajonnut tulupahattu, mikä ei pysy kiinni. Se vaan pomppii tuossa. Ja sitten mulla on ollut tämmönen klipsi, mikä estää sitä irtoamasta kokonaan. Ja mä en oo uskonut, että tää vaikuttaa, koska mä oon pari kertaa vaihtanut uuden hotuun. Se kestää ehkä tunnin ja sitten se aina hajuaa samalla lailla. Niin en oo huomannut erua. Ja sitten mä oon myös puukepillä koottanut pitää tätä aloillaan sen mittauksen aikana. Mutta ei sekään vaikuttanut. Niin nyt vaihdetaan tämmönen äärimmäisen yksinkertainen moottorisahan tulupahattu. Joskus on ehdoteltu jotakin moottorisahaa osia, jotakin moottorisahaa sähköjä. Ja jos totta puhutaan, niin
mä luulen, että tämä on nyt ainut moottorisahaosa, mikä saattaa oikeasti jopa olla parempi, mikä mulla on nytten kiinni. Mutta muuten on kyllä täysin turha ottaa moottorisahasta osia. Ja tämä on siksi hyvä, kun tässä ei ole oikein minkäänlaista mekanismia, mikä voisi mennä rikki. Koska tässä hatussa on semmoinen klipsi tuolla sisällä, mikä tarttuu tuohon kierteeseen tässä tulupassa. Niin se on vähän sen väliä ja se ei kestä sitä tärinää. Ja tuosta tulupasta on mennyt sidieksi ne kierteet. Tosi mulla on nyt tässä ongelma, kun tälle tulpahatuille pitäisi olla se iso nippa. Ja mulla ei ole tuohon sitä isoa nippaa eikä se pysyisi kiinnikään tossa. Pitää laittaa vielä uusi tulppa tuohon myöhemmin. Tämä nyt ehkä, no ei se nyt juuri sen paremmin pysy tossa. No eli tämä on aika turha koitto nyt, mutta sitten on myös sellainen, että tässä on 5 kilon ohmi vastus tässä hatussa ja tässä ei ole mitään. Niin tämän pitäisi pikkusen parantaa sitä kipinätehua. No niin, siellä olisi nyt moottorisahan tulupahattu. Ja nyt koska tuossa tulpassa on väärä nippa, niin minä patentoin ja laitoin sorvin lastuja tuonne väliin. Että se ei ole se olisi muuten siinä keskellä tyhjää se tulpan kärki. Joo, myönnetään aivan kauhea patentti taas. Mitään ei voi tehdä kerralla kunnolla. Mutta nyt se ainakin koskettaa se. Kyllä se nyt on kiinni. Ja tuossa on tuo klipsi, ettei se karkaa. Katsotaan, jos tämä vaikuttaisi. Mä nauran silmät päästäni, jos tämä vaikuttaa millään tavalla nähtävästi. No, eipä vaikuttanut Jonserdi hattukaan. Harmillista. Ne asiat ei vaikuta, minkä luulisi vaikuttavan, mutta nekään asiat ei vaikuta, minkä ei luulisi vaikuttavan. No niin, arvoisat katsojat. Nyt ollaan taas lempipaikassa, eli pakoaukon äärellä. Nyt mä oon kehittänyt semmoisen sanoman, että jos olet epävarma, niin viilaa pakoaukkoa. Eli nyt mikään muu juttu ei tepsinyt. Kadonneita tehoja ei ole saatu löydettyä. Mutta jos tuurilla tämä vielä vaikuttaisi, jos tämä pakoaukon viilaus antaisi vielä tänä kesänä se ihmeen. Tietenkään tämä nyt ei voi tavallaan korjata niitä puuttuvia tehoja, mutta jos se kuitenkin tältä osin antaisi jonkin verran lisää. Eli kun mä vuosi sitten viimeksi viilasin tätä, niin mä viilasin tuolta sylinterin sisältä ne aukot hirviä isoksi. Ja sitten mä luulin, että tämä ulostulon pinta-ala on 28 milliä, että se vastaa 28 millistä reikää. Mä otin tästä kuvaa ja sitten sillä mallinnusohjelmalla mä skaalasin sen ja sitten katsoin siitä sen pinta-ala. Mutta en tiedä mikä siinä meni sitten pieleen, kun mä sitten myöhemmin kokeilin sillä, että mä laitoin millimetripaperille tämä ääriviivat ja sitten laski siitä sen pinta-ala. Ja sitten mulle selvisi, että tää onkin vaan 24,5 millinen reikä. Ja tässä on nyt hauskaa se, että kun mä joskus aikaisemmin julistin, että se ei toimi se 75% sääntö, mikä on luettu siltä Guru-foorumilta jo vuosia sitten. Mä aiemmin totesin, että se ei toimi, koska kun mä avarsin tätä lisää, niin tehot kasvoi huomattavasti. Mutta itse asiassa nyt onkin käynyt niin, että tässä on nyt se 75%. Eli kyllä se ainakin kohtalaisesti toimii. Mutta nyt mä siis aion avartaa tämän 26 milliseksi. Tuosta näkyy tuo raja, missä se on ollut se adapteri. Se adapteri on tuon verran isompi. Niin nyt nähdään todenteolla, että onko se hyvä se 75% sääntö. Koska jos nyt tehot laskee tästä, niin silloin Formiguru olikin erittäin oikeassa. Mutta mulla on kyllä taas vahva usko, no niin taas, että se 26 millinen pinta-ala tässä, niin sen pitäisi olla parempi kuin se 24. Koska mä oon jutellut joidenkin näiden 50 virittäjien kanssa, niin siis 50-kuutioisten tehopelien virittäjien kanssa, niin kyllä ainakin 2 oli muistaakseni sitä mieltä, että 26 pitäisi olla aika optimis 50-kuutioiselle pytylle. Joten pitemmittä puheitta
Eiköhän oteta tehokaivuri esiin. Tuolta hieman noin 10 minuutin työ. Ja sillä saamme valtaiset hevosvoimat jälleen kerran. Päästään tästä kärsimyksestä. Jotenkin mulla on silti aika paha tunne tästä. En tiedä. Jos tämä ei auta, niin silloin tämä sylinterin tarina alkaa lähestyä loppua. Koska sitten mä en enää keksi yhtään mitään parannettavaa tästä. Ainut mikä vaikuttaa. Pakoaukon viilaus. No niin, siellä sitä olisi. Tehon polku. Hevosten karsinan uloskäynti. Se on joka kerta vaan avarampi, kun mä sitä viilaa. Ja vielä ei oo tullut tappi vasta. Mutta oisko se nyt tullut? Enää ei kyllä voi puhua mistään ahtaasta kanavasta. En tiedä. Kasataan ja kokeilla. No niin, se olisi kasassa. Puristuksia on. Nyt taas parempi vaikuttaa. En kyllä usko, että vaikuttaa. Ei se voi enää vaikuttaa se sama asia. Se on 50-50. Joko vaikuttaa tai ei. Joo, eli tämä oli ennen viilausta kylmällä koneella 12.9 ja sitten viilattuna kylmällä koneella 13.1. No vähän parempi, mutta menee vaihteluun väliin. Ja sitten kuumalla moottorilla viilattuna 12.7 ja ennen viilausta 12.6. Tuolla on joku, tuosta se on ehkä vähän parempi. No, teho ei laskenut enempää kuin 20%. Tai se ei laskenut ollenkaan. Eli sinällään se oli onnistunut. Mutta taitaa olla, että pakokanavan tappi on nyt saavutettu. No itse asiassa sieltä voisi vielä muotoilla niitä lisää pakokanavia. Koska mä huomasin sillä Vinamoldin muottivahalla, että ne ei ollut ihan täydelliset. Mutta enpä tiedä. Kannattaako sinne enää pistää vaivaa, koska kyllä noilla reijillä niin siinä pitäisi olla jo 17-18 heppaa. Ja nyt jos verrataan viime vahtipäivien tulokseen, niin tuo oli viime vahtipäivillä. Eli se on tuosta suurimmaksi osaksi samaa ja vähän jopa parempi tosta, mutta tuolta huipusta puuttuu 1,5 heppaa. Tai no ei 1 heppa. Ja tämä nyt meinaa sitä, että en mä saa niin kovaa huippunopeutta. Mutta kiihtyvyys ei välttämättä ole kauhean suurta eroa. Mutta sitten harmittavin kaikista, niin jos vertaa tähän ennätykseen. Siinä on ollut 14 ja 3. No, tämä on ehkä vähän parempi. Tässä on varmaan ollut sama lämpöinen kone. Niin tuolta puuttuu 1,5 heppaa. Mutta se on hämmästyttävää jälleen kerran
kuinka samanlainen se on tosta. Vaikka kaikenlaisia muutoksia on tehty, niin tuosta on niin aivan identtinen. Ja täällä alakupäässä on tietenkin iso ero, mutta tämä johtuu lähinnä siitä, että se on aloitettu eri kierroksilta tuo mittaus. Mutta tuosta puuttuu niin se 1,5 heppaa. Tää olisi niin yli 15 heppaa oikeasti. Ja tällä mä olisin päässyt niin varmaan 135 tai yli. Mutta en mä kyllä tolla pääse. Ja nyt on keskiviikkoilta, kohta yö. Ja vahtipäiville lähtö on perjantaina. Ja kauheasti ei ole kyllä tehtävissä enää. Mulla olisi kyllä toinen putki. Mulla olisi tässä vielä toinen putki. Ja tämän mä tekin viime vuonna. Ja tämän pitäisi olla yläkertaisempi, mitä tuo paikalla oleva. Mutta yllätys, yllätys. Ainakin mitä mä viimeksi vertailin näitä putkia tuossa tehopenkissä, niin hyvin vähän erua. Tällä sai pikkusen enemmän niin huipputehoa, mutta se näytti, että tuo vanha putki antoi tosi paljon enemmän siinä niin alemmilla kerroksilla. Niin tämä oli vaan niin lähinnä semmoinen huuotusputki. Mutta mulla on semmoinen muistikuva, että siinä ehkä jäi vielä se säätö vähän kesken. Ja nyt kun on tuo eri läppäventtiili ja sitten se pako on viilattu, niin mistä sen tietää, että jos tämä toimisi nyt paremmin. Ja tässä on näiden putkien vertailu. Sinisellä on tää uudempi putki. Ja kyllä sai taas yllättää, että kuinka vähän erua siellä onkaan. Tässä on nämä kylmävejot, mutta sitten kun se on kuumempi, niin sitten se ero on vielä pienempi. Ja tässä on lähinnä se tässä uudemmassa putkessa, että se pikkusen paremmin täällä ylhäällä niin jaksaa venyä. Mutta siinä on kyllä sellainen outo, että sen niin korvakuulolta se ero vaikuttaa paljon isommalta, miltä se näyttää tässä käyrössä. Se niin kuulee, että sillä vanhemmalla putkella se pysähtyy tähän 13,500, eikä se oikein millään halua mennä siitä eteenpäin. Mutta tällä toisella putkella se selvästi jatkaa sitä eteenpäin. Joo, eli kello olisi nyt 11 perjantaina. Ja mulla olisi tässä pari tuntia aikaa vielä ruuata ennen kuin on pakko lähteä. Ja nyt monen päivän taistelun jälkeen niin 15 heppaa ei ole vieläkään saatu. Vaikka mitä on kokeiltu, mutta se pysyy siinä 14 hepaansa. Se on taas se perus, että mikään ei oikein vaikuta mihinkään. Nyt tuolla mä oon laittanut tuon toisen putken, niin sillä sentään vaikutti sen verran, että se niin kiertää paremmin, että se tehoalue jatkuu pitemmälle. Mutta sekään ei nosta sitä huipputehoa. Se vaan niin päättää jumittua tiettyyn lukemaan. Mutta nyt mä sitten eilen illalla keksin jälleen kerran, että mikä siinä saattaisi olla. Eli viime syksynä, kun tää hajosta ja pyttyi sillä jurva-ajossa, ja mä porasin sen, niin siinä kävi se, että ne aukot laski alaspäin. Niin sitten mä laittoin tonne lisää tiivisteitä tonne alle. Mä laitoin sinne niinku varmaan 0,5 milliä ylimääräisiä tiivisteitä, mutta mä en laskenut sitä kantta vastaavasti. Eli siellä on nyt liian iso se skuisin välys. Ja eipä tässä kyllä nyt voi oikein mitään veikata varmaksi, koska mikään ei vaikuta, mutta periaatteessa se liian iso skuisi, niin se laskee sitä palonopeutta, niin se ei siksi ehkä sitten sillä huippukierroksella, se ei saa sitä parasta palaamista siellä aikaiseksi. Teoriassa voi olla syy, mutta käytännössä ei vaikuta. Mutta tässä on nyt justiin sen verran aikaa, että mä pystyn vielä laskemaan sen kannen. Ja voi hyvänen aika, että mä toivon, että se vaikuttaa jotakin. No niin, eli nyt tuli kansi sorvattua. Se sujuu oikeinkin hyvin. Sitten ennen sorvausta oli se skuisi melkein milli. 0,8095. Nyt mä sorvasin tästä 0,35 milliä. Ja sitten syvensin tuota Orenkaa urraa myös.
Se on tärkeää, että tuo tiivisten renkaan ura on justiinsa oikean kokoon. Ja nytten kasataan ja kädet ristissä. Hoetaan, että ei vaikuta. No niin, nyt olisi kansi kiinni ja skuussi on nyt 0,45 ja jostain toisesta kohdasta 0,51. Luulis kyllä, että vaikuttaa. Jos tää ei vaikuta yhtään mitään, niin mulla tekis mieli sanoa jotakin ihan hullua, mitä ei kannata sanoa. Mä muutan johonkin kauas tästä moposta. Teoriassa voi olla syy, mutta käytännössä ei vaikuta. Joo, eli sehän rupesi vastustaa lisää. Yhden vetäisy sai otettua ja sitten tuo dyno rupesi tekemään jotakin. Se ei enää toiminut kunnolla. Ja sitten mä yritin säätää täältä tätä nopeus kiekon etäisyyttä, niin sehän meni rikki koko kiekko. Eli dynotukset loppu siihen. Oikeastaan ihan sopivasti. Ja yhden kylmävedon sai otettua. Se kylmäveto tietenkään ole hyvä. Toisaalta eipä ne tehot ikinä sen jälkeen nousekaan. Mutta sekin riitti, koska täällä mulla on nyt vertailu ja eihän tossa ole mitään eroa. Ei ihan mitään. No, se on nyt siinä. Sille ei enää kannata mitään tehdä. Nyt vaan irrottaa se tuosta ja alkaa kuormaamaan. No niin, eli siinä olisi tämän vuoden vahtipäiville valmistautuminen. Tunnelma ei ole katossa, kun tehoa on todennäköisesti vähemmän kuin viime vuonna. Mutta seuraavaksi olisi sitten vahtipäivän video. Katsotaan saadaanko tänä vuonna tehtyä uutta ennätystä. Kiitos taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.